työtä me teemme kuin sitä, mitä me teemme vapaa-ajalla. Minä olen ihminen. Ja myös minä kaipaan joskus näiden synkkien pilvien keskellä iloa, valoa ja hauskuutta. Narsistin, narkkarin sekä demarin. Oma etu vain kiinnostaa, kaikki muu jäädä saa. Jos ne jostakin kiinni jää, syy ei niitten oo tietenkään. Teko itkun voitti rauttaa, jos oikein ahdistaa. Mistä tunnet sä ystävän, vai siipi veikkoko vainon hän? Niin kauan rinnallas pailataan, kun kaikki maksellaan. Kuoren alla on vietas kyy, koska lehtiin sun kuvas myy. Raha jauhoihin näin saa kai, jatkuu taas rai rai. Mistä tunnet sä ökkärin, saarin tai keisarin? Lisää valtaa vain hamuaa, tuhoutuko vai koma maa. Kusta täynnä on nilkin pää, hätä muiden ei silloin nää. Hänillä puolella kaiken on, siitä saa nautinnon. Oikein mainiota. Hetkinen, torstai-iltaa kaikille. Tämä on, minä olen feikein tubettaja koko Suomessa, Samuel Gröning, ja tämä on kaikista feikein talk show, mitä koko tubesta löytyy. Oikein paljon tervetuloa kaikille mukaan. Tämä on Samuel Gröning Show. Mulla on tänään vieraana, vieras, mitä mä oon halunnut pitkään saada vieraaksi, muun muassa myöhäisillä pohdintoihin ja muualle, mutta tänään vihdoin ja viimein se onnistuu, ja mahtavaa väliin, koska meillä on ihan mahtava aihe. Mulla on vieraana henkilö, joka on vapaa-toimittaja, aktivisti, muurareiden mielestä karmea rikollinen, ehkä vainoa ja ties mitä kaikkea. Hän on Lauri Paavola. Oikein hyvää iltaa, Lauri. Tervetuloa mun showhun. Hyvää iltaa. Hei. Mä voisin tehdä alkuun. Me puhutaan tänään siis, sua syytetään vappukaaharin, eli Tuukka Taipaleen, joka vappuna Helsingissä 22 kaahaili. Sua syytetään hänen vainoamisestaan. Mut meidän on, kaikki varmasti on nähnyt nämä videot, mutta meidän on melkein pakko katsoa tähän alkuun. Jos joku katsoo tätä videoa 10 vuoden päästä, niin se ymmärtää, mistä on kysymys. Jotain syyden harkinnassa on vielä, että en ole ihan vielä syytteessä, mutta melkein on. Okei. Okay. Okei. Okay. No lehdet jo huuteli. Mä ajattelin, että sä oot syytteessä. Joo. Lehdet lähtevät. Syyden harkinnassa. Joo, no se on ihan hyvä, että Iltalehti leimaa jo valmiiksi. Niin, mutta katsotaan tästä jaha, no niin, katsotaan tällainen pätkä. Oh my god! Oh my god.
näytös alkakoon. Kyllä. Tämä virallinen määrä tuli halutaan sitten liikennevalvontaan. Tuollainen panttelimaita tulee. Väisty pois luotani, saatana! Väisty pois luotani, saatana! No joo, jos se riittäisi tähän väliin on tuossa toistakin nauhaa vielä aiheesta. Mikä sulla kiinnitti huomiota ensimmäisenä tuossa, kun sä näit tuon silloin tuoreeltaan tuo tapahtuma? Mikä siinä häiritsi? No siis koko tuo juttu oli ihan outo, ja sitten just toi, että niinku toi Antti Pelttarin näköinen tyyppi, joka ei missään nimessä ole Antti Pelttari, Madonna oli tuossa videolla, niin ehkä se kiinnitti niinku eniten huomion. Että niin kuin toi koko keissi, kun se oli, niin eikä mulla ollut niin kuin siis aluksi, kun tuossa ei ollut just niin kuin, että mitä ihmettä on tapahtunut. Ja sitten kun siinä tosiaan oli toi niin kuin hyvin Antti Pelttäriltä näytävä tyyppi, joka ei niin kuin tosiaan ollut Antti Pelttärin ohjaamassa tuota pidätystä, niin se kyllä kiinnitti heti huomioon. Joo, tai siis tuossa on monta juttua, kun mä näin jälkikäteenkin katon sitä, niin se näyttää niin tekastulta mun silmiin toi jopa mua rupesi häiritsemään tuo poliisi, mikä kävelee siitä sen panssariajoneuvon takaa tai siitä. Jopa sen kävelytyyli ei ole niin kuin sopinut poliisille. Mä en tiedä, siinä on monta pientä ihmeellistä juttua, niin kuin, mutta en mä nyt sitä, että se nyt olisi, hänellä voi olla vaan sellainen tyyli kävellä sitten jostain syystä, mutta joo, toi Pelttari juttu, sä soititkin siitä supoon. Joo, hyvin jyrkästi kiistivät ja niin kuin sillä Lasse Lagerbomille, joka nimi vielä löytyi, niin kuin Googlesta ei löytynyt mitään sen tietoa, mutta kun Yandexista mä etin, niin se löytyi sen tiedot suojelupoliisialta, ja se on ollut niin kuin Elisalla tällainen cyber security analyst, eli niin kuin sama hommi, mitä Jari Aarni oli tehnyt, niin kuin, oliko se Soneralla vai kummipa, mutta anyway, niin kuin just tollaisia hommia. Ja sitten löytyi niin kuin sen nimi suojelupoliisin alta, niin pikkasen epäilyttävää, mutta just tuossa, että se olisi ollut vaan kokonaan lavastettu tuo tilanne, niin sitä mä vähän ihmettelin, että miksi silloin Pelttari olisi mennyt tahallaan niin kuin siihen niin kuin kameroitten eteen paistattelemaan. Että eihän siinä olisi ollut mitään järkeä, että se olisi mennyt siihen silloin. Mitä sä luulit, että tuossa tapahtui? Kun sä siellä ollut Seijan pomo silleen niin kuin poseeraamassa kameroille. Siinä näyttäkää jossain kohtaa uudestaan noita videokohtia. Niin joo, mä näytän tästä videoa vielä, mikä mua häiritsee aika pahasti siinä pari juttu. Mitä sä ajattelet, niin kun sä oot aika paljon penkonut tuota juttua, siis varmaan yksi eniten sitä keissiä penkonut, niin mitä sä ajattelet, mitä siinä on tapahtunut, siis mikä juttu se on, onko sä päässyt johonkin johtopäätökseen, me tietysti voidaan arvailla vaan, mutta niin kun, mitä sä luulet, että mitä siinä on taustalla? No siis se, mikä niin kun johtopäätös, minkä mä loppujen lopuksi tein, ja aluksi mä en tehnyt just mitään johtopäätöstä, paitsi just, että siinä on niinku Pelttari ja näin, mutta niinku, mitä enemmän tätä tapausta penkoni on pitänyt esillä, niin on tullut kyllä niinku, huomaa, että on sellainen case, että mä oon saanut niinku henkilökohtaisesti todella paljon tuolta niinku eri suunnilta kaikenlaista paskaa niskaan. Et se on aika huvittavaa, että tässä niinku sanotaan, että tässä keississä, että mä oon se, joka on maalittanut, kun jos joku on tämän tapauksen takia joutunut niinku järjestelmällisen häirinnän uhriksi, niin se on kyllä meikäläinen. Että tätä niin kuin tosiaan on haluttu, että tätä pidetään esille ja niin kuin just sitä, että mitä vittua se Pelttari siellä teki. Niin mikä mun valistunut veikkaus on, että tässä olisi voinut käydä, niin mä en tiedä, se Ronald Bernardi. En, kuka? Tämä hollantilainen tyyppi, tämä niin kuin 2017 oli ekan kerran tehnyt se haastattelu, mikä lähtikin aikoinaan leviämään, missä se kertoo. Joo, tiedän nyt, joo, muistan, kyllä. Niin, hänen niin kuin, Tuukka oli ollut itse asiassa vähän niin kuin sama Suomen Pankissa ja valtiovarainministeriössä niin kuin korkea-arvoinen virkamies. Eli hän on nimenomaan niin kuin, pyöritellyt näitä niin kuin, ison rahan asioita ja ollut siellä, niin kuin, ei ihan eliitissä, mutta niin kuin, palvellut sitä. Niin se, mistä se Ronald Bernardkin aikanaan puhuu, että jo 2017 ennen näitä Epstein-juttuja kaikkea, että kun tuolla niin kuin,
on palvelee tota niin kuin iso rahan eliittiä, niin niillä on erittäin tärkeää, että niillä on jokaisesta jotain, millä ne voi kiristää sitä. Mm. Se on se ainoa tapa, millä niin kuin varmistaa, että joku pysyy vaiti. Niin mitä tämä niin kuin Ronald Bernardkin sanoi, että hänet olisi kutsuttu ulkomaille siihen rituaaliin, että hän olisi pitänyt niin kuin lapsiuhri, tai mä en tiedä, oliko se niin kuin, niin kuin Epstein, että niin kuin lasten raiskaamista, että niin kuin näillä olisi niin kuin jotain kiristysmateriaalia hän ei sitä pystynyt tehdä. Ja sitten kun ajattelin tuota Tuukan reaktio ja sitten miksi Peltari oli siellä paikalla, niin, ja Tuukan asemaa muutenkin, niin tollainen, sinänsä kävisi järkeen, että Tuukka on ollut siinä asemassa, että hän on just pääsemässä sinne normaalle asteelle, ja tota, sit, että hänen niin kuin, katsotaan sopivaksi, että on tarpeeksi psykopaatti siihen, että niin kuin, voidaan ottaa tuollaiselle niin kuin, korkeammalle asteelle. Ja sitten hänet on laitettu tuohon niin kuin, tulikokeeseen, mikä niin kuin, varmistaa, että onko hän lojaali, ja sitten hänen kuitenkin niin kuin, omatunto siinä vaiheessa herännyt, ja sen takia niin kuin, lähtenyt kaasseet karkuun, ja sen takia se on ollut pelttari paikalle. Ja tästäkin, niin kuin, jos Rumblesta esimerkiksi etsii niin kuin, Freemason Boy Pride Ritual, niin sieltä löytyy, joku on kuvannut niin kuin salaa vapaamuurarien niin kuin 33 asteen riitin, niin siinä on saatana pieniä poikia häämekoissa, jotka kävelee aikuisten rapparien kanssa niin kuin alttarille. Joo. Joo. Niin. Ja miten se voisi olla silleen feikattu? Mä oon miettinyt monta kertaa, että miten tollainen, niin kuin toi vaatisi jotain studioa tai muuta, että joku pystyisi tollaisen niin kuin väärentämään. Ja kaikki nämä etteen jutut ja muut, niin tollainenhan käy järkeen silleen, että se yleinen argumentti kaikkia salaliittoteorioita vastaan on se, että niin kuin liian moni ihminen tietää, että joku kyllä puhuisi. No ei tietenkään puhu, jos sä otat siihen tollaisia tyyppejä, jotka on mennyt niin kuin tollaisen riitin läpi, niin silloin sä tiedät, että ne pitää turpansa kiinni. Mitä toi Epstein-juttukin oli, niin kuin, mikä yleensä ohitetaan tässä niin kuin Guanon-narratiivissakin, on just se, että se oli niin kuin Mossadin operaatio. Ghislaine Maxwellinkin isä niin kuin pidettiin sotilashaltijasta Israelissa, ja Paija ei ollut Israelin kansalainen, mutta sille pidettiin sotilashaltijasta Israelista tälle MTVn omistajalle. Niin se on ihan selkeä ollut niin kuin kiristysoperaatio, että siellä on niin kuin jenkkiä näiden eliittejä ja päättäjiä silleen kuvattu siellä Epsteinin saarella, mitä ne tekee niin kuin alaikäisille, jolloin tiedetään, että ne on täysin lojaaleja. Että sitä voi miettiä, että miksi jenkitkin antaa joka vuosi Israelille $4 miljardia niin kuin antaa. Jenkit, joiden mielestä julkinen terveydenhuolto on kommunismi, että siellä niin kuin, jos sä saat syövän, niin konkurssiin, mutta ne vaan antaa Israelille joka vuosi rahaa. Minkä takia? Just tämän takia. Niin hyvin paljon vaikuttaa niin kuin sellaiset operaatiot, joka Tuukan kohdalla on niin kuin Niin, että jos miettii sitä virallista narratiivia, niin mikä siinä on pielessä, niin siinä on just se pelttari. Että jos se olisi vaan, että se olisi saanut jonkun vitu random psykoosin. Ja mä en tiedä, että mistä voi tulla, jos se olisi joku skitsofrenia, niin se olisi varmaan puhjennut, kun se on kuitenkin sattumalta, jos 33 vielä, mutta se olisi varmaan niin kuin puhjennut aiemmin, että se olisi tiedossa, että sillä olisi ajokorttia. Ja jos sillä kertaa oli niin kuin huumessa jollet ja muutkin ihan puhtaat, että se ei tule mistään sellaisesta, niin jos se olisi joku tollainen random psykoosi, joka olisi tullut vain yhtäkkiä, niin siellä ei olisi ollut varmaan niin kuin suojelupoliisin päällikköä niin kuin ohjaamassa sitä pidätystä. Ja jos se olisi joku false flag isku, niin miksi suojelupoliisin päällikkö menisi siihen niin kuin suoraan kameran eteen paistattelee? Tämä niin kuin on ainoa järkeenkäypä selitys, minkä mä keksin. Ja tämä olisi, tästä on niin kuin osoitus, että niin kuin tällaisia kiristysoperaatioita tehdään nimenomaan. Niin kuin tuolla. Mennään kohta tuohon pelttariin. Ennen sitä, mikä tässä jutus yhdistää tämän sitten niin kuin vapaamuurareihin? Tai mitkä jutut? Mistä sulle tuli mieleen, että on kysymys vapaamuurariitin jälkimainingeista? Tästä täytyy sanoa, että niin kuin, ei varsinaisesti tullut mulle, että muut oli ehtinyt verrata sitä, kun Tuukka oli päässyt jo vapaaksi niin kuin siinä päivänä saman tien. Tai ainakin väitettiin, että se oli päässyt vapaaksi, kun se postaili niitä kuvia itsestään sieltä sairaalassa, missä oli laittanut just sen pöydän siihen järjestykseen, että se oli niin kuin se aurinko ja kuu, se niin kuin, tai siis sillä niin täynnä vapaamuurarisymboliikka ne kuvat. Ja sitten se oli vielä laittanut myöhemmin, että se oli mennyt kihloihin Rebekan kanssa, että rakkaus oli sanonut hänet sekaisin. Ja Rebekathan on niin kuin tämä Order of the Eastern Star, niin kuin naispuoliset vapaamuurit, niitä sanotaan Suomessa Rebekoiksi. Ja mä oon vielä varmistanut, mulla on niin kuin tämä
vapaamuurarien pääsihteerin Heikki Hakalan haastattelu, missä mä vielä varmistan siltä, että eikö se ollut Rebekat, niin kuin nämä naispuoliset vapaamuurat, niin kyllä. Kaikki tollaiset, se oli laittanut ihan niin kuin sellaisia kuvia, jotka överisti huokui niin kuin tota rapparisymboliikkaa ja muutenkin niin kuin, Suomen Pankissa ja valtiovarainministeriössä korkea-arvoinen virkamies, niin todella sellainen niin kuin, sopii siihen profiiliin. Ja just se, niin kuin, että se niin kuin, ihan överisti ne kaikki kuvat, mitä se olisi laittanut niin kuin, hehkustava rapparisymboliikkaa, tosiaan ne kihlat Rebekan kanssa silleen, niin joo. Niin, niin. Aika paljon sattumia, jos niikseen lähtee niin kuin, niin kuin, tota juttua miettimään. Sitten herra Pelttari. Hän, meinaatko hän on niin kuin sit semmoisessa arvossaan, että hän on ollut jotenkin ehkä mahdollisesti mukana tässä tota, tilaisuudesta, mistä sitten Tuukka on paennut tai flipannut siellä tai jotain, niin tota, no, olisiko hän sen takia paikalla vai ja siis mua, siis toihan on häiritsevää, miksi Supo kiistää sen? Nehän olisi voinut vaan sanoa, että joo, se oli vappua viettämässä, se oli siellä. Niin, siis mä veikkaan, että se on ihan paniikkiratkaisu, että se olisi ollut tosiaan fiksuinta, että niin kun se olisi sanonut, että niin kun se olisi sattunut olemaan niin kuin vapuvietossa siellä ja niin kuin sen takia meni auttaa tuossa tilanteessa. Vaikka se olisi ollut silloinkin niin kuin se olisi ollut epäilyttävää, koska niin kuin jos on niin kuin, eihän se olisi poliisikoulutukselta, se on tuomarikoulutukselta ja suojelupoliisi on, niin kuin, se on tosi hämäävä nimi, kun se on niin kuin tiedustelupalvelu. Että eihän Jenkeissäkään kukaan sano CIA:sta, että ne on niin kuin kyttiä toisin kuin täällä, että se on tosi niin kuin harhaanjohtava nimitys. Mutta jos joku poliisipomo on, niinku, vaikka se olisi poliisipomo ja se on vapaalla ja se näkee, että se on tuollainen tilanne, niin eihän se niinku todellakaan mene niinku siihen silleen taakse häiritse ja hillu, että ei tietenkään. Mutta se olisi ollut paras selitys tosiaan. Et nyt kun se sanoo vain, että se ei ole Pelttari silleen, eli jos se ei ole Pelttari, niin meillä on oikeasti ennakkotapaus, että kuka tahansa siviili voi mennä tuollainen päähän, kun poliisella joku tuollainen tilanne päälle, jakelee ohjeita ja ne vielä nyökkäilee. Se yksi laittaa niinku lamauttimen. Tai esiin, kun katsoo Pelttaria silmiin, ottaa sen lamauttimen esiin ja nyökkää silleen, niin kuin, että poliisi näköjään sitten tykkää siitä, että joku tällainen ihan sivullinen menee siihen niin kuin taakse hilluun ja alkaa vielä ottaa ohjeita vastaan, että niin kuin, se kaikki näkyy siinä videolla. Niin just tämä, että se niin kuin, oli niin kova tarve kiistaa ja sitten just se, niin kuin, että niin paljon paskaa tästä on tullut munkin niskaan niin kuin, kaikki niin kuin mahdollisia eri reittejä just nimenomaan tämän takia, niin kertoo siitä, että niin kuin Pelttari oli, se ei tosiaan halunnut olla siinä kameran edessä ja se tosiaan niin kuin tämän takia niin kun, se ei tosiaan halua, että tätä juttua pidetään esillä. Et senkin näkee ihan siitä niin kun videosta, miten niin kun epämukavana se on siinä ja miten se yrittää niin kun olla poispäin siitä kamerasta. Ja se, miten saman tien sieltä tuli niin kun, Twitterissäkin niin kun nimimerkkejä, niin kun anonyymeja nimimerkkejä, parin seuraajan tilejä niin kun silleen vakuuttaa sitä, että Pelttari ei ollut paikalla ja edelleen tekee sitä. Et joillekin niin kun on oikein sydämen asia silleen, että se ei tosiaankaan ollut Antti Pelttari, se Antti Pelttarin näköinen tyyppi. Että se varmaan oli Madonna, koska jos se olisi Madonna ei ole kiistänyt sitä asiaa toisin kuin Antti Pelttari, jos se olisi Madonna, niin miten, varmaan Madonnakin olisi sen kiistänyt, että niinhän se menee näiden mukaan. Mutta siis, meinaatko, että se oli siinä sitä varten, että se oli varmistamassa, että tämä touhu ei paljastu, koska no siis, eihän ne niin kuin poliisit... Siis musta tuntuu, että se oli se, joka oli samassa autossa. Mikä? Samassa autossa? Mä olen aika varma siitä, että Pelttari oli se, joka oli oikeasti samassa autossa, kun siis sehän, mitä väitetään, niin väitetään, että se oli tämä Tuukon kihlattu, joka oli siinä samassa autossa sen kanssa, mutta siinä videolla ei näe mitään naista, ei, ja ei. Mä oon koittanut niin kuin tietenkin etsiä kanssa tätä niin kuin mystistä Rebekkaa kaikkialta, mutta en ole löytänyt, niin se Pelttari oli siitä videolta vielä näkyy, että se oli paikalla ennen kuin noi kytät tuli, ja ne kytät tuli sillä niin kuin panssarimaijalla. Jos se on joku liikennevalvonnan yhteydessä niin kun Tuukka ajanut ylinopeutta ja sen takia lähtenyt poliisit perään, niin ne tulee tuollaisella niin kun sinisellä panssarimaijalla, niin kun tuollaisella, kun tehdään liikennevalvontaa. Tuo on just se niin kun Supon auto nimenomaan. Niin sinähän näkyy, että se Pelttari on siinä jo valmiiksi. Se oli siellä paikalla ennen niitä. Niin mun hypoteesi on ollut, että se on ollut niin kun, että se, mistä niin kun Tuukka on lähtenyt niin kun tällaiset... Ice Wide Shut-bailut luultavasti, niin totta Pelttari on ollut siellä ja niin kuin juossut perään varmaan samaan autoon ja niin kuin sen takia ollut siellä.
Et totta kai niin Peltari on tässä niin kuin Suomen Deep State-hierarkiassa niin kuin siellä ihan huipulla, kun se on kuitenkin tiedustelupalvelun päällikkö. Niin tällaisessa eli ne on mahdollisesti ollut menossa jonnekin. Mahdollisesti ollut menossa, jos Peltari on ollut samassa autossa, niin totta, ne on ollut menossa johonkin rikkiin tai johonkin. Ja onko Tuukka tullut sitten katuma päälle vai tota? Mitä? Jos olisi tullut katuma päälle niin kuin siinä vaiheessa, niin se tuskin olisi reagoinut noin niin kuin radikaalisti tai tolleen. Se, missä Ronald Bellarkin sanoi, niin kuin, että kun se oli laitettu, se oli vain niin kuin siinä silleen, niin kuin hajonnut ja jää, kun se ei pystynyt tekemään sitä. Niin tavallaan toinen, niin kuin, että joku tyyppi, jossa on millainen se oli, niin taisi kylmä psykopatti, joka ei välttänyt muista ihmisistä, että nauraa siellä niin kuin niiden muiden paikkaan pöydä esimerkiksi sillä, kun ne oli kumpaan konkurssia alle, ja siellä oli joku niin ääni lähtee Lauri pätkimään taas, mutta hei, katsotaan tässä toisessa videossa. Joo, nyt. Kuuluuko se nyt mulle käsi tosiaan? Joo, älä laita kättä eteen, sitten se menee puuroksi, mutta se pätki aika pahasti, en mä tiedä, onko siellä supo sun takapihalla. mutta katsotaan hei, tämä toinen pätkä, tai katsotaan tästä osa, tässä ei kyllä ääniä. Mutta toi. Tämä käy nyt varsinaiselta hurjalta kaahailulta näytä tässä ainakaan. Tuosta tulee just toi panssari maajo silleen, että ei toi ole mitään niin liikennevalvontaa tekevää todellakaan. Ei. Tuossa nyt vähän tullaan jo kovempaa kuin siinä on ihmisiä, mutta rauhallisestihan se kääntyy tonne Espoon. Joo, tämä on hämäävä video. Tämä on erikoinen. Niin nyt tämä. Tätähän nämä käsitteli tuossa mun mielestä Levelissäkin. Mutta mitä tämä kaveri nyt tekee? Sillä on niin kuin selkeästi käsiraudat. No tässä on herra Peltari, tai siis ei Peltari, vaan joka ohjeistaa tuota poliisia sitten poliisin tullessa paikalle. Mutta nehän on niin kuin siinä hyvinkin vierekkäin. Ja sillä on niin kuin käsiraudat selän takana. Käsiraudat selän takana. Nyt se laittaa ne niin kuin tuolta jalan alta, noin, ja hupskeikkaa, mihin ne meni. Ja onko ne mukaan käsiraudat? No ei, mitä se tekee? Silloin niin kuin kädet selän takana, sitten se, katsopas, niin kuin, silloin kädet selän takana tässä kohti, ja sitten se, tässä on tosi huono kuva, mutta tuolta alta, noin, ja jotain sen nappaisi, mutta mitä järkeä siinä olisi Tuukalla ne käsiraudat? Siis se nyt siinä tulee ekana mieleen, että sillä olisi tuossa, mutta tietysti tässä vaiheessa mä en... Se voihan vielä joku luuri tai joku, mikä sieltä on tippunut, mikä sen nostaa tuossa. Sehän nyt Peltarihan tuossa kiittää näitä poliisista. Miksi se noin vaivalloisesti sen? En tiedä, vaikea sanoa. Vaikea sanoa, mutta tässäkin me nähdään nyt tämä ei-Peltari, että hän on tuossa ihan vieressä ja ohjeistelee poliisia siinä. Ne tosiaan paikalle ennen kuin nämä niin kuin poliisit joo, tulee siihen, niin se on paikalla. Siinähän se iso. Ja tuo on taas mielenkiintoinen toi, joka on tuossa ylioppilaslakissa, toi hujoppi tuossa niin kuin vieressä, että kuka se on. Se on nimittäin myös tuossa niin kuin kyyläämässä koko ajan. Joo. Se on niin selkeästi kuin Peltari, mutta se on niin kuin tuossa selkeästi myös silleen niin kuin välttelee kameraa ja on siinä niin kuin hyvin niin kuin osallisen näköisenä. Mutta jos taas joku lavastus, niin mä en vaan millään saa päähäni, että miksi Peltari on mennyt siihen niin kuin tieten tahtojen kameran eteen silloin. Ja että mikä tässä niin kuin lavastuksessa olisi ideana. Et jotkuthan epäili saman tien tapauksen jälkeen, että tämä on niin kuin, koitetaan kristittyä leimaan niin kuin terroristeiksi, että oli sellainen false flag, että niin kuin sen takia, kun se uusi väestö voisi luota, niin saatana.
Mutta jos taas false flag, niin tuskin tätä olisi niin kuin silleen medias painettu niin kuin mahdollisimman hiljaa oltu tästä. Ja niin kuin ei tosiaankaan tuotu sitä aspektia yhtään eteen, että onko tämä nyt kristillinen fundamentalismi vaarallista tai tälleen, kun niin kuin tällaista tapahtuu. Että niin kuin false flag isku, mistä media on hiljaa ja media ei niin kuin tarjoile sitä narratiivia niin kuin saman tien valmiiksi ja niin kuin huuda lööpeissä sitä, että niin kuin tämä nyt oli niin kuin kristitty fundamentalisti isku niin kuin yhteiskuntaa vastaan, niin eihän siinä olisi mitään niin kuin silleen, että false flag-isku, mistä niin kuin media on niin hiljaa kuin pystyy, niin siinä ei olisi mitään järkeä. 9/11:n jälkeen, niin kuin, että ei siinä ollut mitään pikkuuutista lehdissä ja silleen, niin kuin, että no jotain tällaista tapahtui. Et siinä saman tien niin kuin oli se narratiivi ja sitä tykitettiin koko ajan, niin kuin false flag-iskuissa aina on silleen, niin kuin, että siinä että olisi niin kuin joku false flag, niin siinä olisi mun mielestä niin kuin, minkään sortin järkeä. Mutta tässä voidaan samalla miettiä myöskin tätä, että siis tämä auto on tässä oikealla puolella, eikö tämä taksi sitten tässä vasemmalla puolella, mihin se osui. Mutta toi poliisi tulee muun muassa tuon autojen välistä, ja kukaan ei ole kiinnostunut millään lailla tuon auton repsikasta. Ei millään lailla, jos siellä on repsikka, niin sen verran minäkin poliisin toiminnassa tiedän, kun on joku tämmöinen tilanne, että ne tulee, niin kyllä se auto niin kuin tyhjennetään ja äkkiä. Et niin kuin jokainen sieltä napataan ulos. Mutta tässä mä pyöräytän tuosta nopeasti. Siinä vaan ei niin kuin... Ei. Sinähän se on, että jos se on peltteri, joka on soittanut sen tutuille, että tulkaa nyt, niin kuin tässä on tilanne päällä, tulkaa hoitaa. Sen takia niin kuin tuossa on ollutkin tuo niin kuin supon panssarimaja perässä. Niinhän niillä siinä vaiheessa olisi sitten Mä muuten valehtelin. Toihan käy toi hetkinen naispoliisi tuosta, niin vilkaisemassa sinne ja lyö oven kiinni, että siellä ei ole ketään. Joo, näköjään. Eli Tuo niin kuin ei tollanenkaan maija. Jos siellä on joku, niin hän olisi sen kyllä ehdottomasti kyllä poistanut sieltä autosta. Niin. Siellä ei ole, ellei hän on tässä vaiheessa jo poistunut paikalta. Sä väitti niin kuin oikeudessa, kun sanottiin, että niin kuin tämä Rebekka olisi todistanut, niin kun on nämä riippumattoman median toimittajat paikalla, mihin voi luottaa, niin hän sanoi, että hän olisi heti lähtenyt tuosta autosta pois. Mutta mä olen aika 99% varma, että se, joka oli tuossa samassa autossa, on nimenomaan toi pelttari, tai siis joka ei ole pelttari. Koska tuossa niin selkeästi näkyy, että se oli paikalla niin kuin valmiina. No. Et jos tämä jonkinlainen lavastus on, niin tuskin se olisi mennyt tahallaan kameran eteen paistattelemaan. Jos se olisi jonkinlainen lavastus, mistä media niin kuin on mahdollisimman hiljaa, niin... En mä nyt tiedä. On tässä monta muutakin erikoista. Ihan niin kuin silleen, kun miettii... Edelleen tuossa tarkkaavaisena. Ohjeistaa. Ihan kun miettii, niin kuin että sekin on se niin kuin vapaamuurien 33 asteen rituaali, missä ne vittu raiskaa lapsia, niin se on ihan netissä silleen, niin kuin, että siitä on todista, siitä on videonauha siitä niin kuin, silleen, riitistä, missä ne pienet pojat on siinä morsiusmekossa ja kävelee aikuisten vapaamuurien, jotka on niin kuin vapaamuurien tamineissa, niin siinä niin kuin, kävelee sinne alttarille. Et siitä on video, mä en tiedä niin kuin, tosiaankaan, miten se voi olla väärennetty se video. Niin, se, että, tai siis jos se olisi väärennetty, siihen tarvitsisi kunnon studion ja kuka ne studiot omistaa, noin vapaamuurit, että tuskin tekisi sitä. Niin kyllä. Ja kaikki nämä Epstein-jutut, kaikki muut, niin kuin nämä just niin kuin silleen, että tämä miten nämä toimii, niin se on niin kuin näytetty toteen. Niin se, että niin kuin, toi vapaamuurin koko juttuhan siinä on se, niin kuin, että se on värväysjärjestelmä silleen, että se on tapa, millä värvät, noin niin kuin todellinen eliitti värvää niitä niin kuin nukkeja hoitaa sen likaisen työn, niin kuin nämä Lasse Lehto ja mitkä muut, niin kuin silleen, että miten niistä on tullut noita riippumattomia asiantuntijoita, niin mitäköhän kautta. Niin se on just, että miten se menee asteittain, niin sieltä ne pystyy niin kuin katsoa, että kuka on tarpeeksi psykopaatti, että pääsee siellä korkeammalle. Ja välillä ne varmasti arvioi väärin, kun ne oli niin kuin arvioinut esimerkiksi Ronald Bernardin kohdalla ja ehkä niin kuin Tuukka Taipaleenkin kohdalla, että joku, josta ne on kelannut, että tämä on tarpeeksi niin kuin psykopaatti, että niin kuin täällä ei ole mitään niin kuin omaa tuntoa tunteita, että tämä niin kuin on sopiva sinne niin kuin ihan eliittiin, niin välissä menee pieleen, ja jos toi Tuukka olisi ajanut jossain niin kuin Porvoon metsätiellä niin kuin ojaan, ja se olisi poimittu sieltä, niin tuskin koko tapauksesta olisi uutisoitu yhtään mitään, ja kuinka monta tällaista tapausta on, mutta jossain Porvoon metsätiellä niin kuin ajanut ojaan ja toi jälkeen, josta ei ole vaan niin kuin uutisoitu.
Et. Ja kato siinä samalla. Niin. Meidän pitää puhua tästä vainoamisjutusta. Eli sulla on siis sä oot todennäköisesti oletko ollut siis kuulusteluissa aiheesta, jos se epäilee tämmöistä. Jaha, en tiedä katkesko Tuukalla yhteys. Taitaa yhteys vähän pätkiä. Tuukalla kuin Lauri Lanti. Sekin vielä. No tehdä Lauri silleen, että kirjaudu, kokeillaan näin. Mä otan täältä uudestaan. Noniin. Mikki vielä. Ei, nyt on mikki kiinni sulla. Sä oot sulkenut mikrofonin. Mä en pysty sitä avaamaan. Jos mä potkasen sun ulos, niin tuuppa uudestaan. Toimiks toi nyt, kun mä laitoin kuulokkeen? No nyt kuuluu taas, joo. No niin, hyvä. Joo, mä ristin sut Tuukaksikin tossa äsken vahingossa. Joo, mä kuulin kyllä sut. Niin. Joo. Joo, mutta mikä on mitä ne niinku meinaa, että mitä sä oot vainonnut? Tuossa jutussa oli kaikki, että sä oot hänelle soitellut ja häiriköinyt ja muuta, niin mistä ne niinku perustelee tuon epäilyn vainoamisesta? No siis sitä mä ihmettelen just, että tässä tää niinku Tuukan asiana ja sinne niinku Iltalehdessä, niin se puhui ihan suoraan paskaus, että mä olisin niinku Tuukalle soitellut outoja puheluita. Että mä oon niinku, totta kai mä oon Tuukallekin yrittänyt soittaa silleen, niinku Fonectasta löytyy sen numero ja näin, mutta niinku se on koko ajan ollut, että numeroon ei juuri nyt saada yhteyttä niinku ton keissin jälkeen. Että ne puhelut, mitä mä oon soittanut, mä oon kyllä julkaissut, että mä oon kyllä soittanut sen niinku porukoille, jotka niin kuin, ei ollut Tuukan vanhemmat omien sanojen mukaan, että Vappu Taipale, hän ei ollut edes Vappu Taipale, vaikka se vastaa puhelimeen Vappu Taipale. Ja sen niin kuin, tutkinnanjohtajalle Lasse Lagerbomille ja sen pomolle, sen niin kuin, Persujen Espoon aluejohtajalle, kun Tuukka oli just Espoon Persuissa, ja kaikille mahdollisille, mutta niin kuin, en mä Tuukan kanssa ole kertaakaan puhunut. Niin, tavallaan piti niin kuin, toikin mennä niin kuin, silleen, ihan suora valhe. Ja mä odotan innoilla silleen, niin kuin, että jos toi menee nyt oikeuteen, ja saa nähdä, että näkö me Tuukan siellä, mutta ainakin se Tuukan asiana ja silleen, että mikä todiste täällä mukaan tällaisesta on. Mutta se, kun mä niin kuin siellä kuulusteluun jouduin ihan sattumalta, mä olin itsekin silleen niin kuin yllättynyt, että se oli tukehittämistä, mutta niin poliisi, joka on mua aiheuttaa näistä kaikista niin kuin poliitikkojen maalittamista, Lasse Lehtosten maalittamista, muista niin kuin silleen kuulustelua, että silleen on hattu. Sillä ihan rento poliisi, niin se kiimettei vähän sitä, että sä oot Facebookin tällä perustanut että, ja näin niin kommentoinut. Mä oon just niin, että niin kuin ihmetelty siellä, että missä hän on, mitä on käynyt, että onko hän himassa, että onko hän osastolla, onko hän henkilössä, onko hän mulla. Se poliisikin vaikutti just sieltä, että häntä niin kuin ihmetettiin, että tuossa kokeisista on niin kuin tullut rikosilmoitus. Ja näköjään se nyt on sitten niin edennyt syyteharkinta, että niin kuin saa sitten nähdä, että meneekö se oikeuteen. Mä itse toivon, että menee, koska se on hyvä, että tämä tapaus saa julkisuutta. Ja se on hyvä, että mä pääsen siellä esittämään näitä kysymyksiä. Että vähintään se on nyt siinä se, että kun virallisen niin kuin totuuden mukaan Tuukka on saanut syyntakeettomuuden. Eli sitten näkee ainakin jokainen kansalainen, että tämä vapaamuuro oli 200 joukkoon ja oli lähellä tappaa monta ihmistä. Ei ole tästä tuomioon, vaan se tyyppi, joka maalittaa sitä, saa tästä tapauksesta tuomioon. Niin ihan vähintäänhän tässä on kyse siitä silleen, että sekin kertoo aika paljon tästä niin kuin oikeusvaltion tilasta. Toi on jännä juttu ylipäätänsä, että Iltalehtiäkin noin paljon kiinnosti tuommoinen täysin mitätön sivuhaara, kun kaaharia vainonnut vainoajan tai vainoamisen epäily. Että ne kirjoittaa niinku tuommoiseen jutun tässä tilanteessa, kun hänen oikeudenkäyntiin siitä kaahailusta, mikä on niinku, missä on sitten taas niinku vakavia rikoksia. Ja toi, tietysti toikin, että hänet todettiin, no niihin on paha mennä sanoa tietysti noihin, mutta hänet todettiin niinku syyntakeettomaksi, joka tarkoittaa sitä, että hän voikin tässä... Hän ei saa tuomioon ja oikeudenkäynnin jälkeen hänet voikin sitten lääkäri todeta, että jaha, olet parantunut.
Ja niin siis mä en muista yhtään sitä, muuta keissiä, mistä jostain muusta kuin murhasta olisi tällainen niin syyntakäyttämä olisi tullut. On niitä jotakin, mutta mä tiedän niin kuin ainakin niin kuin yhden henkirikoksen historiasta, missä mun mielestä se oli ulkomaalainen kaveri, tai se mun kaveri oli, mutta niin kuin, että se syyntakeeton oli tekohetkellä, mutta sitten kun oikeudenkäynti oli ohi, niin lääkäri totesi, että se ei ole, että hän on parantunut, joka tarkoittaa sitä, että hänet vapautettiin ja hän ei saanut siitä minkäänlaista tuomioa, että kyllä tätä tapahtuu. Joo, siis tämä oli tämä Ior Bokin murha, niin kuin idealainen tyyppi kodinhoitaja, mutta siis tämä on niin kuin, se Ior Bokhan on King's Soul, niin kuin, joka... Joo, siis toi Ior Bokki, niin kuin, että niin kuin, sehän oli, se oli kans tosi mielenkiintoinen, että se oli Intiassa vähän niin kuin oma kultti, ja tämä Kingston Wallin laulaja-kitaristi Petri Vallikin oli sitten vähän liikaa sen juttuja kuunnellut, ja niin kuin hyppäsi Töölön kirkkoon vuonna 1995, niin kuin sen jälkeen, kun oli Intiassa Ior Bokki oli omalainen kultti, niin tosiaan sodinhoito oli niin kuin aikanaan murhannut sen, oliko 2011, ja sitten se oli tosiaan niin kuin todettu, että hän oli niin kuin tekohetkellä syyntakeeton, mutta niin kuin ei enää, ja sitten se oli vaakarattu maasta sinne Intiin. Että se on kanssa jo, mutta niin kuin tietää... Jaha, sitten pätkäs yhteys kokonaan näköjään. Muut tapaukset, niin kuin mitä mä tiedän. Ihan... No niin, nyt sä oot takas lähetyksessä. Mä kutsun sua koko ajan Tuukaksi. Mä menin jo ihan sekaisin tästä. Mullekin tulee varmaan jotain säteitä jostain Supon panssaroidusta laserautosta päähän. Mä menin ihan sekaisin näiden nimien kanssa. Mutta Niin, sä et ole Tuukkaan ollut itse ollenkaan yhteydessä vai? No siis mä oon hyvin paljon yrittänyt kyllä. Siis mitä mä oon niin niissä videoissakin sanonut aina silleen, että Tuukka, hei, jos sä oot hengissä ja näin, jota luuri käteen ja pirelta, että kerro sun oma versio tapahtuneesta, että sä ois voinut missä tahansa lopettaa tänään näissä maalittamisen, että sä ois vaan soittanut ja niin kuin silleen, että voit sä lopettaa, jätä mut rauhaan silleen, niin kuin, että jotain tollasta, mutta ei tehnyt missään vaiheessa sitä. Ja just se, niin kuin, että on niin kuin ollut tollainen tarve niin kuin valehella, että mä oisin niin kuin sille soittanut ja puhunut outoja puheluita hänen kanssaan. Vaikka jokainen puhelu, mikä mä oon tuohon tapaukseen niin kuin liittyen tehnyt, ja muutenkin mitä mä teen näille vapaamuurareille, mä julkaisen ne, se on se mun tyyli. No. Että jos mä olisin Tuukan saanut langan päähän, niin totta kai mä olisin niin kuin ne puhelut julkaissut, mutta se on koko ajan ollut se numero kiinni, mikä löytyy Fonectasta, niin kuin se, minkä mä oon löytänyt. Niin. Kyllä, kyllä. Mähän tein silleen, että kun tämä tapaus tapahtui, niin mä laitoin Tuukalle välittömästi ensin sähköpostiin. Ja Tuukka vastasi mulle sähköpostiin, tai joku muu vastasi Tuukkana. Mut vastasi mun sähköpostiin, kun mä pyysin haastattelua. Ja toi, hän sanoi, että hän on nyt toipumassa, että voidaan olla tuossa hieman myöhemmin, tai niinku kuukauden parin sisään yhteydessä, että on mahdollista. No, sitten se yhteyden piti siihen sähköpostista katkesi, mutta siitä sähköpostista, kun hän vastasi, niin hän antoi mulle yhteystiedot. Toi nythän varmaan estää tämän jälkeen, mutta mä en ole viestitellyt, mutta tietysti näissä viestittelypalveluissa sä näet, että kun joku henkilö on paikalla esimerkiksi. Ja Tuukka, tai tämä numero, jonka hän minulle antoi. Ja kyllä mä uskon, että siinä oli ihan oikea, koska se oli niin kuin ihan asiallinen tämmöinen niin kuin sähköpostikirjeenvaihto, lyhyt semmoinen, tämä haastattelupyynnöstä. Tässä on, että Tuukka on nähty viikon sisällä Telegramissa, tai toi numero on nähty minkä hän mulle antoi. Mutta täytyy katsoa tässä, kun toi oikeudenkäynti on, niin jos kokeilisi vielä kepillä jäätä ja jatkaisi sitä. Sehän tosiaan olisi Tuukan kannat ihan itse niin kuin kannat parempia, niin kuin, että oikeasti tulisi tälleen julkisuuteen ja kertoisi, mitä on tapahtunut, koska siis me kuitenkin tiedetään sen nimiä, me kuitenkin tullaan sanoa sen nimeä ja näyttää naamaa silleen, vaikka niin kuin valtamedia ei sitä tee, niin sen kannaltahan se olisi niin kuin oikeasti itse niin kuin parempi, että tulla vaan kertoa, että mitä siinä on käynyt, mikä siinä on ollut taustalla. Tietääkö sitten niin kuin, että pelttarin näköisestä kundista niin kuin mitään, tai silleen, että mikä arvio silloin, että pelttari on ollut siinä paikalla.
ja näin, että niin kuin kertoo oman version tapahtuneesta, koska kyllä me nyt varmaan niin kuin kukaan meistä ei luota tuohon niin kuin valtamediaan, eikä tosiaan niin kuin oikeuslaitoksenkaan toivottavasti, koska se on täynnä noita vapaamurreita, niin se, että Tuukka tuli sitä just tällainen niin kuin haastattelu ja niin kuin kertoi oman version tapahtumista, niin sehän olisi sen itsensä kannalta vaan ihan parempi. Et. Kyllä. Kyllä. Ja siis se on muutenkin jännä, että ne ei ole yrittänyt millään lailla näitä salaliittoteorioita sit niinku kumota. Miten ne vois kumota? Ne ei ole pystynyt niinku selittämään, niin no, vaikka tämä pelttari on siellä paikalla tai ei ole mitään niinku avattu silleen. Kyllähän se nyt on ihan selkeä se valokuva, minkä Tuukka laittoi, kun hän meni sinne hullujen huoneelle tai mihin hän nyt vietiinkään. Ei siinä ole kahta sanaa, ettei siinä ole tarkoituksella tehty niin kuin, muurari juttuja siihen kuvaan. Senhän nyt jokainen niin kuin näkee. Mutta luulisi, että nämä jollain lailla olisi yritetty vähän, niin kuin, vai onko siinä ihan tarkoituskin, että tämä on vähän niin kuin, jos sinne jopa niin kuin, millua. Niin kuin no siinä tapahtuu se niin salaliteoria, että niin kuin, kertoo, kun näytti Antti Peltarilta, että jos se olisi joku Antti Peltari, niin kuka se on ollut? Se olisi varmaan todisteena tuossa oikeudenkäynnissäkin silloin, niin kuin, että nimi ja naama, että kuka se on sitten ollut. Mutta jos se on ollut Antti Peltari, niin eihän tätä salaliittoteoriaa voi millään tavalla niin kuin, todeta pois, koska siinä on Antti Peltarin video. Et, olisi sitten niin kuin, tämä hypoteesi Tuukka laitettu tuollaiseen tilanteen, kun on Bernard tai olisi sitten jotain viikkoa, niin tässä on kuitenkin se, että lainalla tämä liittyy just niin kuin vähän rapparitouhuun ja se on aivan selkeästi esillä. Et ainakin niin kuin, tämä luulisi niin kuin herättävän laajemmassakin yleisössä ja on tämmöisiä herättäneet, kun on katsonut niin kuin, sellaiset, jotka niin kuin, ylipäänsä niin kuin, yleensä uskoo Iltalehteä tälleen, niin että tuo Kaahari saa niin kuin syyn takeettomuuden ja näin, että joku, joka on maalittanut sitä. Niin... Joo, ja taas pätkäs tuota Laurilla yhteys. Näyttää palaavan takaisin. No, ei ainakaan vielä. No niin. Nyt ei kuvaa näy, mutta että... No, mun näkyy. Okei, okay, joo. No ei se en tiedä, näkyykö se nyt tuonne ulos toi kuva ollenkaan. Ei näy, mutta ei se nyt ei tähän kaadu se, että vaikka ei kuva olisi. Kunhan nyt ääni ainakin näkyisi. Ei kuuluisi. Kuuluuko? Kuuluu, ei mulla. Hieman heikosti kuuluu toi. No nyt kuuluu taas vähän paremmin. Joo. Mutta puhutaan murreista vähän. Se on niin kiva aihe. Puhutaan niistä vähän enemmän. Joo. Niitä aika paljon jahdannut tai jaha ja sitten katke. No nyt katkelee, kun puhutaan. No nyt taas ollaan tässä, kuuleksä? Joo, olet sä muussa. Joo, aika heikosti kuulen, mutta sä oot murreita häiriköinyt, tai et ole häiriköinyt, vaan sä oot niille soitellut, ja tai oletetuille, osa varmaan on ihan, tai osa onkin ihan julki murreita, niin miksi? No siinä tulee just tämä se, että miksi ihmiset ei tavallaan niin kuin herää siihen, koska niin kuin tollainen hamejengi, että niin kuin, niillä on niiden ihan oman nettisivujen mukaan Suomessa 7500 vapaamuuraria Suomen suurloosin alla ja 1450 on vielä Ruotsin suurloosin alla Suomessa, eli 9450 tollaista niin kuin vapaamuuraria täällä. Ja sitten on vielä se naisten järjestö, jos nämä Rebecca Torroff, The Eastern Star, siinä julki paljon ne on. Mutta mitä ihmiset kelaa, että ne 9000 suomalaiset miestä, että ketä ne on? Onko ne jotain niin kuin, kaupankassoja, taksikuskeja, raksamiehiä, tällaisia? Vai onko ne kenties just näitä niin kuin, riippumattomia asiantuntijoita, poliitikkoja, niin kuin, miljardöörejä, toimittajia?
niin jokainen voi miettiä, että mikä se niin kuin silleen, että ainoa kerta, kun vapaamuurarit tulee julkisuudessa jotain niin kuin puhumaan niin kuin omasta niin kuin kerhostaan, niin ainoa mitä ne tekee, niin ne on, että kiistää nämä salaliittoteoriat, että nämä salaliittoteoriat ei pidä paikkansa, mutta ne ei koskaan kerro, että no mitä te sitten niin kuin teette. Et meidän pitää niin kuin vaan uskoa, että aikuiset miehet hengaa keskenään Hameessa, jos on G-piste, ja tekee, no mitä, no ei ainakaan mitään sellaista, mitä nämä salaliittoteoreetikot väittävät, ei siellä ainakaan ole mitään niin kuin just näitä päättäjiä tällaisia, niin kuin, että siinä on kuitenkin 9000 jäsentä niiden oman ilmoituksen mukaan, niin ne on varmaan jotain ihan perusduunareita, että sitä voi miettiä, että niin kuin millainen mies tai niin kuin mies haluaa liittyä tuollaiseen niin kuin kerhoon. No sellainen niin kuin itsekäs mulkku, joka haluaa pelkästään valtaa, rahaa, statusta, ja on valmis kusettaa sen, että liittyy toisten samanlaisten mulkkujen kanssa. Mitään muuta selitystä ei ole, niin kuin, että joku on silleen, että toi näyttää niin siistiltä, kun nämä hengaa Hameissa, jos on G-piste. Tämä näyttää, kun ei ne kerro niin kuin julkisuuteen, mitä ne tekee. Tähän, niin kuin, mä haluan rupea tähän. Se on jo itsessään toi koko niin kuin vapaamuurareiden olemassaolo on sellainen asia, mitä niin kuin kansan ei pitäisi katsella ollenkaan vierestä. Se on järjestäytynyttä rikollisuutta. Ja kun sille ei ole olemassa mitään niin kuin hyväksyttävää selitystä. Et sanotaan, niin kuin, ja sitten nämä just KRP ja muut vapaamuurit niin kuin menee niin kuin telkkariin julistaa, että nämä liivijengit on hirveä uhka tavalliselle kansalaiselle, kun ne on joskus 5 vuotta sitten ammuskellut toisiaan jossain kerhotiloilla. Kun liivijengit on sentään, niin kuin, niitä ollaan kieltämässä, mutta niillä on sentään niin kuin ihan laillinen harrastus. Oli sit, vaikka se on tekosyy, niin sentään on tekosyy sille, että tämä moottoripyöräily, että tämä niin kuin koko. Mutta noilla hamejengillä, niillä ei ole mitään. Niillä on ne mekot, missä on G-piste. Et sen takia me uskotaan, että aikuiset miehet hengaa keskenään ja niin kun jäsenlistä ei ole julkinen tai tälleen. Et niin kun, jos salaliittoteoriat ei pidä paikkansa, niin mitä ne tekee? Mikä se niin kun tarkoitus on sille, että itsensä kehittämisjärjestö? Sille, että joo, kyllä, koska siis kaikkihan meistä tietää, että kun niin kun jossain on joku pulassa, niin vapaamuurarit on niitä, jotka on heti auttamassa. Ne on niitä niin kun jaloja niin kun yhteiskunnan yksilöitä, jotka on siellä niin kuin pelastamassa vauvaa tulipalosta ja muuta silleen, että vapaamuuri, totta kai. Niin se on itsessään, niin kuin, se todistaa niin kuin salaliittoteoriat oikeaksi, että on tuollaisia niin kuin hyväveli-kerhoja, joiden toimintaa ei puututa, jos te ei uutisoida. Jos sä puhutkin niistä, niin sä oot salaliittoteoreetikko. Et mikä mä nyt otin niin kuin viimeksi tällainen uutinen, missä puhuttiin näistä, niin kuin, tässä on niin kuin silleen perusojen käyttämiä äärioikeistolaissymboleja silleen, niin kuin, että huomaatko nämä äärioikeistolaissymbolit? Että jos sä vaat tuossa äärioikeistolaisen olevan vapaamuurari, niin Ylen laatujournalismista tulee saman tien salaliittoteoria. Vaikka niin kuin vapaamuurit on ihan oikea järjestösymboleinen, kun äärioikeisto voi tarkoittaa ihan mitä vaan. Se just todistaa tämän silleen, niin kuin, että aika täydellisesti, että mikä tämä niin kuin agenda on. Kuin pahasti sun mielestä ne on soluttautunut tähän yhteiskuntaan. Kuin merkittävä rooli on vapaamuurareilla tässä koko, vaikka Suomessa? Kuin merkittävä rooli heillä on tämän valtion pyörittämisessä? Tai no siis varmasti niin kuin äärimmäisen. Että niin, nehän on se niin kuin tavallaan ruohonjuuritaso, niin kuin, millä niin kuin tämä korruptoitunut systeemi lähtee värväämään noita marionettejään. Että siellä on tietenkin sitten niin kuin globaalisti nämä niin kuin Bilderbergit ja Trilateral-komissiot ja tavallaan WEF on tavallaan niiden sellainen, miksi sitä sanoisi, niin kuin press, niin kuin tavallaan lehdistö, että siellähän tiedotetaan nämä kaikki agendat, mitkä on sovittu suljettujen ovien takana niin kuin Bilderbergissä ja Trilateralissa aiemmin. Mutta vapaamuorit on tavallaan se ihan paikallistason, että siellä on ne niin kuin tuomarit ja tällaiset poliisipäälliköt, kuntien poliisipäälliköt, että se on tavallaan se niin kuin värväysjärjestelmä. Että sekin niin kuin tietää, että katsoo näitä poliitikkoja, vaikka niin kuin, kun itsekin piraltellut noille kaikille mahdollisille niin kuin asiantuntijoille ja vapaamuurareille, niin poliitikot on kaikista tyhmimpiä. Ne on kaikista pahimpia idiootteja. Niin kuin silleen, sitä voi miettiä, että miksi joku Mikko Kärnä tai Aki Lindén on valittu eduskuntaan. Et mikä niillä on se ominaisuus, että ne on niin kuin oikeasti päässyt sinne valitukset? Onko ne niin karismaattisia? Ei. Onko ne niin kuin älykkäitä? No ei todellakaan. Ne on kaikista tyhmimpiä. Ne on niin vastenmielisiä ihmisiä silleen niin kuin avoimesti, joku Kärnä tai Lindén. Et sitä voi miettiä, että niin kuin, miten tollaiset on päässyt sinne, jos kyse ei ole siitä, että ne on mennyt tuohon kerhoon. Koska joku, joka niin kuin, tosi moni osaisi kusettaakin paremmin. Tosi moni on sellainen karismaattisempi ja niin kuin älykkäämpi kuin noi. Mutta jostain syystä niin kuin, ne on siellä eduskunnassa. Tai joku Petteri Orpo, sekään ei ole mitenkään karismaattinen, sekään ei ole mitenkään älykäs.
Mutta mä mietin tuommoista, niin. Tiedätkö murreitten tuommoista jotain rivijäsentä. Siis kyllähän on sanonut, että niinku maailmalla, jos sä haluat maailman huipulle oikeastaan melkein missä vaan, niin kuin en urheilusta tiedä, mutta niin kuin politiikasta tai viihden maailmasta tai muuta, niin sulla ei mitään asiaa, jos et sä niin kuin ole kytköksessä murareihin. Mutta niin kuin Suomessakin tuommoinen alimmat muurarit, niin luuletko sä, että siellä on niin kuin jotain sitten tämmöisiä riittejä, että ne on siitä heti alkuunsa, kun ne sinne menee, niin ne on kusessa, jos ne sanoo yhtään mitään. No siis olihan tuossa se, joka oli mennyt, se Juhani Juli, joka oli mennyt kertomaan, että niin kun fakta, mikä näkyy edelleen niin kun kirjoituksissa, mitkä on netissäkin, tämä Manly P. Hallin niin kun vapaamurin kirja Morals and Dogma, jota ne edes kiistää, että se on heidän kirja, myöntää, että se on heidän kirja, niin siellähän se kirjoittaa, että niin kun heidän Jumala on Lucifer, niin tämä Juhana Juli, joka oli mennyt sanomaan sen julkisesti, niin sitten kuoli viikon päästä mönkijäonnettomuudessa. Sattuuhan tällaisia mönkijäonnettomuuksia. Mutta siis ei ne varmasti alimmalla tasollahan ne ei tästä tiedä. Et alimmalla tasolla ne on niinku ihan pimennossa ja niinku siellä ylemmät tasot kusettaa niitä alempia tasoja. Mutta se on tavallaan just se värväysjärjestelmä. Et siinä niinku, siellähän ne katsoo niinku tyypeistä, että niinku, kuka on sellainen niinku kusipäisempi, niin se pääsee siellä ylemmäs. Et alimmalla tasolla siis se on varmasti ihan sellaista niinku pientä korruptioa jossain, niinku, että siellä on joku niinku kunnanvaltuutettu järkkää niinku ehkä kaverille ja niin kuin kaverin firmalle niin kuin sit jonkun kunnan urakan niin kuin, ja tollaisesta lähtee, mutta niin kuin sit menee sinne ylemmäs, niin sit se touhu muuttuu rumemmaksi, että siellä niin kuin just karsitaan tavallaan jyvä takanoista. Kuinka pitkälle se menee? Tapetaanko täällä ihmisiä Suomen maaperällä noissa touhuissa? Mitä luulet? Mönkijäonnettomuuksiahan sattuu. Mönkijäonnettomuuksia voi sattua, mutta eihän täytyy tietenkään tapahtua. Mutta mä meinasin näitä kaikkia riittäjiä ja muita, mitä niin kuin saadaan ainakin maailmalta just lukea. Kaiken pedofiilit ja kaikki muut, niin mitä luulet, onko? Mä en usko, että just välttämättä niin kuin murhia, niin kuin, että ihan murhataan niin kuin lapsia niin kuin tosta vaan, koska tällä niin kuin kuitenkin huomattaessa alkaisi niin kuin lapsia katoamaan niin kuin suomalaisia. Sitä mä meinaankin. Mutta niin just tuo niin lasten vähän raiskaaminen varmasti. No siis tämänkin on laskenut ihan julkista tilastoista, että kuinka moni Suomessa niin kuin lapsi joutuu raiskatuksi seksuaalirikoksen uusien toimesta, jonkun lasten raskaan, jonkun valtion kertalleen tuominen ja vapauttanut vähintään 340. Tämä ei ole mikään sallistoteoria, kun tämä on laskettu ihan niin kuin rikostilastoista, että kuinka moni tuomitaan lasten raiskausta vuosittain. Miten ne saa tuomion minimipäädystä, että alle 10-vuotiaan lapsen raiskaa saa 2 vuotta tuomio keskimäärin, ja miten niistä vapautuu joka vuosi, niin kuin 1000 tuomio tulee, eli 1000 vapautuu joka vuosi 2 vuoden jälkeen tai pienemmän tuomion, ja 34 on se uusimisprosentti, eli vähintään 340 lasta joka vuosi raiskataan Suomessa jonkun sellaisen toimesta, jonka valtio on tieten tahtoja vapauttanut, kun se tietää, että se on joku, joka tekee tällaista. Niin tämä on sallittu, niin siinä voi miettiä silleen, niin kuin, että mitkä näiden tuomareiden arvot on. Koska se ei se ole se, että ne tekee vaan työtään, koska niin kuin Suomessa nimenomaan nämä tuomarit päättää sen, että mitä näitä tuomioita jaetaan. Että, sama niin kuin lastenraiskauksessa tuomio on niin kuin 5-10 vuotta, sama kuin vaikka törkeässä huumausaineen rikoksessa. Mutta törkeässä huumausaineen rikoksessa ne kyllä niin kuin mielellään antaa tuomion sieltä yläpäädystä, kun joku niin kuin myy jotain myrkkyä niin kuin muuten kuin valtion valtuuttamana. Kuten joku Lasse Lehtonen on vielä vapaana, vaikka se on murhannut pikkasen pitusti enemmän ihmisiä kuin joku Niko Rantaho. Ja Niko Rantaho ei ole ketään niin kuin sanonut, että niin kuin, vaatinut, että niin kuin nämä pitää panttivankina, jotka ei tätä kokkelia vedä, ja silleen niin kuin tyrkyttänyt sitä lapsille, että tämä pitää tehdä turvassa, jos niin kuin lapsille ne annatte tätä kokkelia. Mutta se on siellä vankilassa toisin kuin Lasse Lehtonen. Niin se, että niin kuin valtio välittäisi paskaakaan siitä, niin kuin silleen, että joku tuhoinut niin monen ihmisen elämän, kun se on myynyt sitä aikuisille ihmisille, jotka haluaa sitä ostaa, myrkkynä, toisin kuin joku Lasse Lehtonen, niin eihän se nyt ole siitä kiinni, vaan joku on tehnyt masseja silleen, että se on maksanut veroja, niin sen takia se on vankilassa. Niin niistä kyllä niin kuin valtio antaa mielellään tuomiot, tai tuomarit antaa tuomion maksimipäädystä, mutta sitten lastenraiskauksesta tässä on taas poikkeuksesta sieltä minimipäädystä, kun siinä on sellainen ero, että niin kuin joku Niko Rantaho on linnassa, niin se Nikon uhri, joka on myös rikollinen, joutuessa rikoksen uhriksi, settii vaan toisen Nikon ja löytää sellaisen. Mutta se lastenraiskauksen uhri, joka joutuu raiskatuksi, kun valtio vapauttaa lastenraiskaan, niin se ei olisi etsinyt toista lastenraiskaajaa, jos se olisi pidetty vankilassa. Niin siinä säästyisi ihan konkreettisesti lapsia joutumasta raiskatuksi. Ja kyllä nämä tuomarit tietää tämän. Ja silti ne tekee niin kuin tällaisen tietoisen arvovalinnan.
niin kyllä siinä voi päätellä niin kuin silleen, mikä se niiden niin kuin hamejengin moraalikoodisto on. Että minkälaista niin kuin itsensä kehittämistä se on siellä. Tämä ei tosiaankaan ole mitään salaliittoteoriaa. Et, niin. No tämä ei toi ole, mutta ja sitten kun mietitään vielä ne, että jotka näistä saa sitten näitä tuomioita näistä lasten raiskauksista ja pedofiliasta, kaikista näistä, niin nämähän on tämmöisiä yksinäisiä pikkutekijöitä, ei ne ole kyllä mistään järjestöistä todennäköisesti, vaan ne vaan sitten aina välillä saadaan joku niin kuin napattua kiinni. Ei, mutta siinä just, että niin kuin nämä tavallisetkaan pedofiilit ei saa Suomessa mitään tuomioon, niin kuin nämä. Niin, joo, ei saakka niin. Se kertoo tietysti siitä moraalista, mikä sillä tuomarilla on, mutta sitten niin kuin tietysti on vähän vaikea todistaa sitten, että tapahtuuko siellä muurareiden piirissä sitten siellä ylempänä tätä, no todennäköisesti, mutta niin kuin vähän vaikea todistaa sitä, koska eihän ne nyt siitä tietenkään ikinä joudu tuomiolle. Ei, mutta ehkä just se, että ne ei niin kuin välitä tuosta niin kuin paskaakaan, jos joku niin kuin tavallinen pedofiili raiskaa lapsia, niin niitä ei niin kuin häiritse ollenkaan vapauttaa tuollaisia. Voihan se olla, että ne, mutta siis nämä on kuitenkin ihmisiä, jotka katsoo sivusta, kun vähintään 340 Suomessa niin kuin lasta joutuu joka vuosi raiskatuksi niin, että ne voitaisiin estää. Niin kuinka todennäköistä, että ne katsoisi sitä silleen, niin kuin omassa hamejengissäänkin sivusta, jos siellä niin kuin tehtäisiin tuollaista, niin kuin totta kai. Silleen, että, ja sama, niin kuin, että jos joku tekee rahaa silleen, niin kuin, että valtio ei saa siitä osuutta, niin kyllä sille ollaan sitten saman tien tuomio antamassa. Ja näissä on kuitenkin niin kuin se sama haarukka, ja ne on tehnyt ihan samalla tavalla sen niin kuin arvovalinnan. Niin kyllä se, niin kuin tässä, ei se ole mitään salaliittoteoriaa, että niin kuin valtio ei kiinnosta se, että joka voisi, niin kuin, näin moni lapsi tulee raiskatuksi tässä maassa silleen, että ne voisi estää. Että sehän voisi helposti estää niin kuin antamasta siitä ekasta kerrosta niin kuin kuolemantuomio tai oikea elinkautinen, kun joku on vittu raiskannut lapsen, ettei ota sitä riskiä, että tollainen raskaa lapsen uusiksi. Ja pilaa jonkun elämän. Tämähän on jokaisella tervejärkisellä, siis moraali on ihan suoraan jo kertoo sen, että se on sairastaa täysin väärin ja se pitää tuomita niin kuin rankalla kädellä. Mutta sitten jostain syystä se vaan ei saavuta sitten näitä jotka asioista päättää tai saavuta. Kyllähän se nyt saavuttaa. Jostain syystä ei tämä ylikuolleisuuskaan kiinnosta. Niin kuinka pitkään sitä nyt voi sanoa, että se niin kuin, että meitä hallitsee massamurhaajat, lastenraiskaajat ja varkaat, niin on enää salaliittoteoriaa. Tämä ihan virallisista tilastoista näkyy niin kuin silleen, että valtio ei kiinnosta tämä mystinen ylikuolleisuus, joka ei johdu ainakaan mistään tehokkaasta ja turvallisesta. Siitä ei puhuta lainkaan. Valtio ei kiinnosta se, että vähintään 340 lasta vuodessa joutuu raiskatuksi. Valtio antaa 2 miljardia elvytyksenä sille, eli toisin sanoen me maksetaan Italian velkojen korkoja Rothschildeille. Niin onko se salaliittoteoria, että meitä hallitsee maanpetturit, lastenraiskaajat, massamurhaajat ja varkaat? Kun se näkyy ihan virallisista tilastoista, niin miten vitussa se on salaliittoteoria, mä en tiedä. Mutta enemmänkin mä rupean tässä miettimään sitä, että miten tavallinen kansalainen sitten niinku näihin reagoissa. Sanoit tuossa, että kansan ei pitäisi ikinä hyväksyä, että on tämmöinen järjestö kuin Vapaamuurarit, joka täällä päsmäröi ja tekee kulisseissa, ohjailee meitä ja tekee omia karmeuksia ja sen lisäksi vielä niin kuin talouspuolenkin pyörittää kokonaisuudessaan, niin mitä kansalaiset oikeasti voisi tehdä? Koska niin kuin, jos ei ne ensinnäkään näe tätä, no saati siitä, jos ne näkee sen. Mä veikkaan, että tuossa tälläkin hetkellä tätä on katsomassa aika moni, joka näkee sen tai joka tietää sen. Mutta mitä voi tehdä? Mulla esimerkiksi, kun mä oon puhunut vapaamuurareista, niin kyllä mulla on tullut puhelinsoittoja tuntemattomilta ihmisiltä useammaltakin tässä niin kuin tämän ajan, kun mä oon ollut näkyvä määrätyissä tilanteissa. Ja nämä on yleensä ollut entisiä vapaamuurareita, jotka sitten kertovat minulle jotain juttuja. Ja mä en ole aina, niin kuin mä voitaisiin julkisestikin sanoa, että jos te ette ole entisiä ja te haluatte pelotella, niin sanokaa se mulle suoraan, koska mä oon niin tyhmä, että mä en välttämättä niin kuin oikein ymmärrä, että mitä sillä haetaan takaa, kun mulle soitetaan ja kerrotaan jotain sellaisia juttuja sieltä sisältä, mitä niin kuin, en mä tee niillä tiedoilla sinänsä mitään. Mutta mä en ole ihan ymmärtänyt, mikä se pointti on, koska näitä puheluita on tullut useampi niin kuin, tämän aikana, kun mä oon tätä julkisesti
tehnyt. Mutta niin kuin selvästi musta tuntuu, että on siellä, kyllä niitä hirveästi kiinnostaa se, että heistä ei saisi kauheasti puhua. Ja jos ihmiset rupeaa niin kuin tappelemaan heitä vastaan, kansalaiset, niin mitä sitten tapahtuu? Niin kuin... No sitten me voitetaan, koska niitä on vähän ja meitä on paljon. Niin, jos me ollaan niiden kaikki... asia on se hajota ja hallitse. Kun ei siinä ole mitään hyväksyttävää syytä niiden kerhon olemassaololle. Et jos se on kerta niin viatonta, niin miksi te ette kerro, mitä te teette? Miksi teidän jäsenlistä te on julkisia? Et, niin kuin, se, että niin kuin, kaikki, jotka tajuu edes jonkun kusetuksen, että jossain asiassa valtio, media, oikeuslaitos kusettaa kaikki kimpassa, nämä eri instanssit, jotka pitäisi olla toisistaan riippumattomia. Tämä riippumaton on hauska sana, niin tiedetään 2020-luvulla, mitä riippumaton tarkoittaa. Se tarkoittaa just tätä. Niin mikä muu sen selittää kuin tällainen, että ne on kaikki tuolla niin kuin suljettujen ovien takana kaikki niin kuin larppaamassa keskenään niissä hameissa, jos on G-piste. Mikä muu selittää sen, että aikuiset miehet on niin kuin suljettujen ovien takana hameissa, jos on G-piste keskenään larppaamassa kuin tämä. Että niin kuin ei tätä mikään muu selitä silleen, niin kuin, että ei sille ole mitään selitystä. Silleen niin liivijengeillä on ne moottoripyörät. Voi sanoa vaikka kuinka paljon, että se on tekosyy, että ne oikeasti on niin kuin, käy huumekauppaa ja näin. No okei, mutta niillä on sentään ne moottoripyörät, niillä on sentään sitten niin kuin, tekosyy. Hamejengillä ei ole mitään tekosyytä. Onhan näilläkin hameet, jos ne tykkää ihailla toisiaan. Sitten ne varmaan jossain homobaareissa silleen, niin kuin, normit ransuun, jos se ei ole niin kuin, pelkästään niin kuin, ne hameet olisi se juttu, silleen, niin kuin, että se tuskin niin kuin, kuitenkaan. Että... Jos ne haluaa transuilla silleen rauhassa. Että... Mutta siinäkin just silleen, niin kuin, että mitä todisteita niin kuin näitä salaliittoteorioita on silleen, niin kuin, nyt oli Ylelläkin juttu silleen, niin kuin, että 1% maailman väestöstä on rikastunut tässä niin kuin koronapandemian aikana, kun 99% on köyhtynyt. Niin ei ole mitään todisteita tällaista salaliitosta. Silleen, että jo ei varmaan niin kuin silleen, että ihan sattumalta niin kuin toi prosentin eliitti on vaan rikastunut, kun kaikki muut on köyhtynyt silleen, että niin kuin, ne rikastuu sodilla, ne rikastuu pandemialla. Tämäkin on ihan silleen niin kuin fakta, että niin kuin, tämä niin sanottu tiede, eli niin kuin lääkebisnes, ne on vittu firmoja, jotka tekee rahaa sillä, kun ihmiset on sairaita. Ja ihmiset kuvittelee, että nämä firmat, näitä niin kuin tarkoitus on tehdä ihmisistä terveitä tuotteilla, jos heillä on täys vapautus kaikenlaista haittavastuista, eli ne ei edes voi joutua vastuuseen niistä tuotteista. Niin totta kai ne haluaa tehdä ihmiset terveempiä, että ne ei halua tienata rahaa, ne haluaa tienata vähemmän rahaa, kun ne tekee ihmiset terveitä. Ja sama niin kuin tämä aseteollisuus, joka rahoittaa Jenkeissä niin kuin poliitikkojen vaalikampanjat. Ne tekee rahaa sillä, kun on sota, ne tekee rahaa sillä, kun ihmiset kuolee. Niin totta kai ne haluaa rauhaa maahan. Totta kai sen takia ne rahoittaa Jenkeissäkin näiden politiikkojen niin kuin suurin rahoittaja, just lääke- ja aseteollisuus. Totta kai ne rahoittaa politiikkoja sen takia niiden vaalikampanjat, että ne on demokratiaa tukivia hyviksi. Ja sen takia ne poliitikotkin tekee sellaista niin kuin politiikkaa, jonka ansiosta täällä maailmassa ei ole yhtään sotaa. Et, tietenkin sille, että se on salaliittoteoriossa kuvittelee, että nämä ihmiset, jotka niin kuin, nämä haluaa tienata rahaa. Sun pitää uskoa, jos sä haluat uskoa tieteeseen, että ihan sattumalta näillä kaikilla sodilla ja pandemioilla, joilla niin kuin 99% kärsii, kuolee ja köyhtyy, ja sinä maksat niitä Putinin hintoja, niin ihan sattumalta tämä prosentin eliitti käärii hilloa, jotka rahoittaa nämä riippumattomat tutkimukset, että tämä rokote on tosi turvallinen, jotka omistaa sen riippumattoman mediaa, joka kertoo sulle, että ainoastaan hörhö uskoo siihen, että me ollaan kusettamassa sua. Niin sun pitää uskoa siihen, että näitä tyyppejä vituttaa se, kun ne tekee rahaa. Se on tämä salaliittoteoria, tai se on se, mihin tieteeseen uskova ihminen, mihin se uskoo. Se uskoo, että noita ihmisiä vituttaa se rahanteko, ja ne haluaa pitää mieluummin meidät turvassa sen sijaan, että ne tekee massia. Että se on ihan sattuma, että ne tekee massia, ja meillä on näitä sotia ja pandemioita. Että ei ne haluaisi niin tehdä. Tämä on yksinkertaisuudessaan tämä. Ja ei tosiaankaan nämä Bilderbergit ja Trilaterallit, missä suljettujen ovien takana tämä eliitti kokoontuu. Että siellä näkyy, että siellä on Sanna Marinit ja istuu siellä Rothschildien ja Henry Kissingerien kanssa, niin ne varmaan niin kuin suunnittelee siellä, miten ne saa leipäjonoja lyhennettyä, niin kuin miten ne rakentaa kaivoja Afrikkaan. Et senhän takia ne keskustelut on salaisia, että ne voi puhua avoimesti, koska ne puhuu siellä varmasti niin sellaisia hyviä ja hienoja asioita meidän kannalta, että sen takia ne on niin kuin suljettuja. Et se, niin kuin, se, että niin kuin toi prosentin eliitti rikastuu näille sodille ja pandemioille, joita nyt vaan tulee jostain, silleen, koska Putin on pahista, tai lepakoista vaan lähtee tauti leviämään silleen, niin se on ihan sattuma. Ihan sattumat eliitti rikastuu, ihan sattumat niin on tällaisia hyviä välikerhoja, joiden toiminta ei ole julkista. Et, niin,
että ei ole tietenkään mitään todisteita tällaisesta salaliitosta, että ei tosiaankaan, että eihän, niin kuin, eihän tästä ole mitään todisteita silleen, niin kuin, että ihan hörhään me ollaan, kun me ei uskota, että tota vitun eliittiä, niin kuin, että niitä ei muka vituttaisi tehdä rahaa, että ne muka haluaisi tehdä rahaa ja olisi valmiita pikkasen niin kuin huijaamaan, puijaamaan ja vetämään meitä nenästä, että ne tekisi rahaa. Tuossa se on harhainen ajatus. Keskimäkin sanoi, että rappareiden lisäksi Suomessa karsein vallankäyttö on lestat, varmaan lestadiolaisia, niin eikös lestadiolaisten perustaja ollut rappari? Ainakin sillä on, siitä on niitä kuvia, missä sillä on näitä kaikkia merkkejä näyttelee ja muuta, mutta tuota, olen nähnyt. Ja mäkin luulen, että ne on vähän niin kuin sama jengi, että niin kuin se lestat on vain niin kuin yksi vapaamuodollinen tavallaan tällainen haara. Ja sieltähän Pelttarikin on Kurikasta kotoisin, että niin kuin ja se on Paula Risikon serkku kanssa toi Antti Pelttari, että siinä niin kuin sille, että paljon siitä ei ole niin kuin hirve, niin kuin julkisuudessa tietoa, että mikä se on miehiä, mutta se on 2022, niin, mutta se tiedetään, että se on Paula Risikon serkku ja Kurikasta kotoisin ja niin kuin valtiovarainministeriössä ollut korkearvoinen virkamies, niin siinä kuulee saman tien, että se on sellaista niin kuin lesta, rappari, insestisuvusta, että sen takia se tietää yhtä sun toista niin kuin korkeassa asemassa olevista niin kuin ihmisistä, ja sen takia se on varmasti päässytkin tuohon asemaan niin kuin suojelupoliisin päälliköksi. Niin tien voi profiloida perusteella, kyllä. Olisiko tämä, Lauri, tällä erää tässä? Mä itse asiassa haluaisin tehdä sunkaan vielä. Mä oon pitempään miettinyt sitä. Mä aiemmin, kun mä otin sun silloin aina yhteyttä, kun se suunniteltiin, että jos jossain välissä tehdään, niin silloin mä halusin puhua penkoa tota, ihme pedofiilikuvio maailmassa Suomessa sunkaan käydä sitä läpi, koska tota, se on niitä aiheita, mistä ei saa puhua. Ja ihmiset ei halua, että niistä puhutaan. Tietysti mä ymmärrän se, koska ne on niin oksettavia, että tota, niitä on inhottava kuunnella. Mutta tota, voisi tehdä semmoisenkin jakso, jossa kävis vähän tarkemmin sen puolen läpi. Se nyt tietysti liittyy aika vahvasti. Mutta se on vitusti inhottavampaa sille lapselle, jota raiskataan aikuiset välitä silleen puuttuna. Se on vitusti inhottavampaa sille. Että tämä sanoin jo silloin 2020 silleen, niin just sen jälkeen, kun tämä Epstein-keissi tuli. Vittu, te aikuiset ihmiset, te pelkästään jotain flunssaa, kun tässä paljastui, että niin kuin maailman elintäinen lastenraiskaajia. Niin se on niin oikeasti aika vitun häpeällistä. Ja tämäkin, että niin 340 lasta Suomessakin niin joka vuosi, niin että me voitaisiin estää. Ja sitten aikuiset ihmiset panikoivat silleen, että no, sä oot itsekäs, kun sä et pidä maskia, sinä vaarannat minut. Niin haistakaa paska. Tämän oikeasti. Niin. Noin, mä löin vähän liian nopeasti tuon rumpusoolon tuohon, mutta tota, mitä keinoin? Sä oot lyönyt itsesi likoon. Tähän loppuun vielä. Mä tykkään aina semmosia niinku keinoja, mitä voi tehdä toisin, mitä ihmiset voi tehdä. Sä oot lyönyt itsesi likoon ihan jäätävän kovasti niinku somessa ja tota, sit, toimittajahommissa. Ja toi tavallaan itsesi myös maalitauluksi sitä kautta laittanut noille, niin kuin ymmärretään tuosta tota Iltalehden uutisestakin vainoaja. Niin tota, Mitä hei noi ihmiset tuossa chatissa tai noi katsojat, niin mitä sun mielestä niitä pitäisi nyt tehdä? No tärkein on ainakin se, että niinku noita ei pelkää, koska pelollahan ne hallitsee. Koska niinku, mitä mäkin olen oikeasti tässä huomannut, että ne on kaikista säälittävimpiä rottia, jotka tätä kusetusta pyörittää. Just noin niinku vapaamuuret, lasteraiset, ne on ainoat, joilla on syytä olla peloissaan, jotka pelottelee koko kansaa, jotka pelolla hallitsee. Niin se just, että niitä ei pelkää. Se, että niillä on kyllä syy pelätä meitä on vitusti enemmän. Niin se, että ihan sama, mitä pelkopornoille lietsoo mediassa, Putin, nyt alkaa lintuinfluenssa, ilmasto, mutta niin ihan just se, että ei pelkää mitään, koska niin pelko on, jota ei ole koskaan mitään hyötyä. Et siitä on aina haittaa, että koskaan niin ei hyödy mitään siitä, että on niin peloissaan. Tämä on niin huolestuttava suunta, mihin me ollaan menossa, mutta niin se ei pelkäämättä, se ei muuksi muutu. Ja sitten toinen on se, mihin mä niin kannustan, että keino, millä tämän pystyisi oikeasti käytännössä lopettamaan, ainoa väkivallaton keino siihen, niin olisi tällainen verokapina, että kuivattaa ne rahahanat. Että jos ihmiset oikeasti siirtyisi käteiskauppaan, mä tiedän, että niin tässä tarvitsisi massaheräämisiä, tässä pitäisi mennä monen mukaan, mutta niin kuin, tässä pitäisi olla niin työnantaja ja työntekijä mukana ja niin näin, että niin siirtyisi käteiseen ja kukaan ei enää maksaisi veroja. Että jos niin 5% kansasta tekisi näin, niin kuivattaa sitä regiimin rahahanat, niin kuin millä tämä korruptio pyörii, millä pyörii tämä kaikki, millä nämä sodat rahoitetaan, millä nämä niin kuin koronarokot,
rokottelut niin kuin rahoitetaan, millä tämä kaikki niin kuin kurjuus rahoitetaan, niin se on sillä, niin kuin, että ihmiset maksaa ne verot. Et niin, heti kun, niin kuin, ja siis se ei ole, niin kuin, verothan on suojeluraha. Meitä hallitsee mafia, joka kiristää ihmisiltä suojelurahaa, joita se käyttää niin kuin tähän niin kuin koko rikollisen toiminnan pyörittämiseen. Niin se on niin kuin ainoa väkivallattoma vastarinnan muoto, mikä niin kuin oikeasti toimisi, on just se, että niin kuin tarpeeksi moni lopettaisi se veronmaksu ja alkaisi kiertää veroja, koska eihän ne pystyisi puuttua sitten, kun tarpeeksi moni tekisi silleen. Niin mä en itse niin kuin keksi mitään muuta keinoa, mutta koska se fakta on, että meitä hallitsee mafia, lastenraiskajat, massamurhaajat, varkaat, maanpetturit, niin se että niin kuin ei tottele, ei pelkää niitä, eikä niin kuin, ja jos millään pystyy, niin on rahoittamatta niitä. Et se on hankalaa tässä nykyyhteiskunnassa, on tehnyt sen tosi hankalaksi. Mutta jos siihen pystyy, niin ehdottomasti kannustan kaikkia niin kuin kiertämään veroja silleen, niin kuin, miten vaan. Äänipätkös, kun kannustettiin kiertämään veroja. Mutta kuultiin kuitenkin sen verran loppuun, että ymmärrettiin, mistä on kysymys. Kiitoksia, Lauri Paavola, että sä tulit vähän avaamaan tuota Espa-juttuun ja sitten vainoamisjuttuun. Mielenkiinnolla odotellaan, että mitä se vainoamisen suhteen nyt varsinkin tapahtuu. Ja kyllä toi oikeudenkäynti, Tuukka Taipaleen oikeudenkäyntikin mua kiinnostaa, että mitä sieltä paljastetaan vai paljastetaanko sieltä mitään. Mut kiitoksia, että tulit. Joo, innolla ja niitäkin odottaa. Kiitos sulle ja yleisölle. Näin. Siinä meillä oli Lauri Paavola. Lauri tulee varmaan, mä lupaan, että se tulee mulle vielä vieraaksi uudestaan. Tänään ei viitti tämän pitempään jatkaa. Tämä oli semmoinen extempore idea tehdä tämä tänään, ja saatiin hyvin aikataulut osumaan, että saatiin tämä tehtyä. Mulla huomenna aamulla 4 aikaa pitää lähteä liikenteeseen, niin ei oikein viitti pitempään valvoa. Mutta hei, ensi keskiviikko. Samuel Gröning Show'ssa puhutaan kuolemasta. Ja silloin vieraana Jouko Piho, Heikki Karppinen ja hetkinen Juho. Täältä katsotaan, joku ehtii mulle sen sanoa vielä. Juho Lyytikäinen, joo, Kristallipuolueen puheenjohtaja. Ja 28. päivä maanantaina on sitten Saara Huhtasaari, presidenttiehdokas, vieraan silloinkin 9:00 illalla. Voi olla, että tässä tulee välissä jotain muitakin. Mä teen näitä Samuel Grünin showta just silloin, kun mua huvittaa, ja milloin tulee sellainen fiilis, että niitä tehdään. Ja kun mä löydän jonkun hyvän vieraan, niin näitä pidetään aina silloin tällöin. Pysykää kanavalla. Tilatkaa kanava ja liittykää jäseneksi. Ja kanavaa voi tukeekin, siellä infosta löytyy keinoja, miten sitä kanavaa pystyy tukemaan. Jakakaa striimin linkkiä ja yläpeukuttakaa lähtiessä. Kiitoksia kaikille, että olitte tänään mukana. Moi!